korkeapaikkatyöskentelyä on nykyään yhä enemmän ja enemmän. Korkeita rakennuksia, tuulivoimalaitoksia, teollisuuden kiinteistöjä, huoltokohteita. On useita paikkoja, joissa tarvitaan köysityöskentelyä ja korkealla työskentelyä. Laki edellyttää kouluttamista, kun työskennellään korkealla ja putoamisvaarallisissa olosuhteissa. Tässä demonstroidaan henkilön putoamista putoamissuojaimen varaan. Me nähdään, minkälaiseen asentoon normaalissa tilanteessa henkilö putoaa putoamissuojaimen pudotessaan. Tässä asennossa henkilön on hyvin vaikea muuttaa asentoa tai yrittää pelastautua siitä. Kuinka monta minuuttia voidaan roikkua vielä? Kyllä tuntuu jo aika pahalta. Tilanne muutetaan vähän se. Otetaan se tuohon eteen. Nyt sulla on jo vähän erilainen tilanne. Tuo on huomattavasti parempi tämä ase. Mutta jos ajatellaan, että se putoaa, se henkilö, nykäys on aika iso. Tässä pystyy kuitenkin jo helpottaa elämäänsä. Sitten laitetaan se semmoiseen asentoon, missä se kuuluisi olla. Nyt ollaan niin kuin siinä tilanteessa, kuinka pitäisi olla, kun on kaksi köyttä. Tässä voima jakaantuu paljon tasaisen. Joo. Melkein kuin olisi jossain kiikussa. No. Sitten sä pystyt helpottamaan sitä, että sä siirrät, nostat jalkaa ylöspäin ja siirrät kädellä sitä hihnaa sieltä reiden alta eteenpäin. Joo. Kyllä. Eli tällaisessa asennossa pystyy olemaan useita tunteja odottamassa pelastamista. Normaali putoamissuojaimen, kun pudotaan, niin on 15 minuuttia aikaa pelastaa. Koska nämä reisilenkit täältä kiristää verisuonet reisistä kiinni ja verenkierto tyrehtyy. Ja sieltä kun pelastetaan, niin sitten henkilö pitää pelastaa vielä oikealla tavalla. Sitä ei voi laittaa makavaa asentoa, vaan se laitetaan puoliistuvaa asentoa. Odotetaan hetken aikaa, jotta verenkierto palautuu. Löysätään niitä lenkkejä ja odotetaan, että se elintoiminnot palautuu. Eikö sä haluat istua? Joo, ei tässä mitään hätää ole sinällään. Ihan rauhassa voisi odottaa pelastajia vielä.